Nyt. Silläkin rupeaa jo vauhtia olla. Herran tähden. Tosi häiritä. Pojat ohkeissa. Pentu, kato. Joo. Hyvä pentu koira. Noin. Noin. Hyvä pentu. Liian lyhyt on. Pitää olla puolet pisempi seuraavalla. Joo, pitää olla pituutta pennulla. Pitää laittaa pitkä jälki pennulle. Hyvä. Noi, hyvin. Se loppui siihen. Se loppui siihen. Noin. Hyvä. Hieno.